Joo. Mitä me opiskellaan tänään? Mitä opiskelemme tänään? Papapailan toista. Kyllä. Kyllä. Mitä kuuluu, Rilla? Ihan hyvä opi. Kiitos, entä se Joo. oli? Ihan ok, kiitos. Kyllä, vapaa päivä. Joo, Rilla, voisitko sinä lukea tämän ensimmäisen kysymyksen? Kyllä. Joo, kiitos. Mitkä ovat normaalia vapaa-päiviä toista? Joo. Ymmärrättekö tämän kysymyksen? Normaali vapaapäivä töistä. Joo. Normalisti, joo. Joo, ymmärrän. Joo. Voisitko vastata tähän kysymykseen? Rilla? Joo, sunnuntaina. Joo. Ja. Ja lauantaina. Kyllä. Lauantaina, siis sunnuntaina. Normalisti, kyllä. Lauantai ja sunnuntai. Sunnuntaina. Joo. Oletko sinä itse töissä? Joskus sopii. Joskus, okei. Kyllä. Kyllä. Joo. Lauantai. Joo, puhu vaan. Minulla on töihin Joo. sunnuntaina tai lauantaina ja sunnuntaina joskus. Sä oot töissä, oletko? Joo. Joo, joo, kyllä. Mutta normalisti siis, joo. Normaalisti Lauantai lauantaina, sunnuntaina, ja vapaapäivä. sunnuntai. Joo, kyllä. Kyllä. Lauantai ja sunnuntai on vapaapäivä töistä. Jep. Fatima, oletko sinä töissä? Ei ole töissä. Mä äitiloma kotona. Äitiyslomalla, anteeksi. Joo. Joo. Okei, kyllä. Entä ennen äitiysloma, olitko töissä? Olitko töissä ennen? Fatima. Ei, ennen mä opiskelin. Okei. Joo, Okei. joo. Joo. Opiskelee, kyllä. Kyllä. Joo, ja mä kysyn vielä vaikka Alexander sinulta. Alexander. Joo. Joo, moi. Oletko sinä töissä? No kyllä, käyn töissä. Joo, kyllä. Onko sulla lauantai ja sunnuntai vapaapäiviä töistä? No yleensä ei, mulla on vaihteleva aika Taulu. taulu kyllä. Kyllä, no niin. Eli no, se riippuu aikataulusta. Esimerkiksi ensi viikolla vapaana olen vain torstaina ja joo, vain torstai on vapaa päivä. No. Ainoa yksi. No ei, no Joo, yleensä ainoa on päivä. kaksi. Yleensä Okei. Okay. kaksi. Joo, kyllä. Onko sulla vuorotyö? Kyllä. No niin. Joo. Joskus aamuvuorot, joskus iltavuoro ja mikä se on? No, päivä. Yövuoro. Yö, vai? Ei yö. Onneksi ei ole yövuoroja. Kyllä. No sitten aamuvuoro ja iltavuoro. Joo, eli Kyllä. aamuvuoroja ja iltavuoroja. Joo. Kyllä. Kyllä. Okei. Okay. Hyvä. Kenellä on sitten ihan normaalisti lauantaina ja sunnuntaina? Fotsee, onko sulla? Joo, kyllä, mutta Joo. en ei ole työssä, Okei. minulla on opiskelijan päivä koko viikossa. Ja opettaja yliopistossa sanoi minulle, että tämä mies on työssä, koska opiskelija on myös on työssä.
sinulle. Kyllä, niin kuin sä olisit töissä, kyllä, joo. Joo, sen sijaan Ma, joo. sinulla on, Eli, sanoa. Kiitos. Mä halusin vain sanoa, että maanantaista perjantaihin sä opiskelet. Joo, kyllä. Joo, kyllä. Joo, ja Ja lauantaina. Ja, perjantaina myös he antoivat minulle kotitehtävä ja paljon Kyllä. erilaisia tehtäviä on kuulusta. Ja Kyllä. mä teen myös en lauantaina ja sunnuntaina. No niin, eli sä opiskelet myös viikonloppuna. Joo, kyllä. Joo, viikonloppuisin kyllä, kyllä. Okei. No niin. Onko suomen kieli vaikea? Joo, suomen kieli. Ja myös on englannin kieli. Ja Opiskelet kahta kieltä nyt. Joo, on integraal Joo. kurssi Jyväskylän yliopistossa ja myös on oma alan kurssi. No niin. Joo, Joo, sä siksi oot on paljon ahkera. tehtäviä. Joo, paljon tehtäviä Joo, kyllä. joka päivä. Kyllä, joo, tosi hyvä. Sä oot ahkera opiskelija. Joo. Joo, kyllä. Ja puhut jo todella hyvin kyllä suomea. Kiitoksia. Joo, Kiitos. Futsia, voisitko sinä lukea sitten tämän seuraavan, tämän toisen kysymyksen? Kiitos. Mistä tiedät, mikä on vapaapäivä? Joo. Mistä tiedät, mikä on vapaa päivä? Mun mielestä meidän ei ole tehtäviä ja ei ole Joo. opiskelun päivä. Kyllä. Ja onko minulla on lomalla, Joo. esimerkiksi pitkä lomalla. Joo. Siksi mä on tiedän, on olen vapaapäivä minulle. Joo. Eli jos ei tarvitse mennä kouluun tai Joo, joo. yliopistoon, sitten se on Kyllä. vapaa päivä. Joo. Kyllä. Sama Jos... kuin kesäloma. Joo. Tai Ja esimerkiksi, julu. Ei kun lauantaina, kato, lauantaina sun ei tarvitse mennä Joo. yliopistoon. Eli Joo. se on vapaa päivä. Joo, Joo. kyllä, kyllä. Kyllä. Kouluun, yliopiston tai mihin ei tarvitse Teossa. mennä. Mihin? Teossa. Tämä on Teossa. missä? Missä työssä? Mutta Esimerkiksi. kysymys on mihin Esimerkiksi. töihin? Joo. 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 Ei tarvitse mennä töihin. Kyllä. Joo. Jos ei tarvitse, ei tarvi, ei tarvitse mennä töihin tai kouluun. Mä kirjoitan koulun. Kyllä. Kyllä. Joo, joo. Joo. Kiitoksia. Kiitos paljon. Joo. Pilli. Pilli. Joo. Joo. Seuraava tämä kolmas kysymys. Voisitko sinä lukea ja vastata? Joo, mitä tarkoittaa pyhä päivä? Joo. Joo. Pyhä päivä. Pyhä päivä. Joo. Joo, minä luulen pyhä päivä sama vapaapäivä, Joo. mutta se on pitkä aika. Okei. Pitkä päivä. Joo. Joo. Mitä muut ajattelee? Mitä muut ajattelee? Fatima, Rila, apua, Alexander, pyhä päivä. Mun Mulla. mielestä, Joo, jo. tämä on sunnuntaina ja lauantaina, myös on holidays. Ja Lauantai ei? sunnuntai. Kyllä. Se on sunnuntai ja? Ja kesäloma. Ei. Holidays. Mutta minä en ymmärrä tätä sanaa, holidays. En tiedä. Siis holi ei. Esimerkiksi vappu. Esimerkiksi
joulu. Joo. Public Joo. holidays. Esimerkiksi kalenteri. Kalenteri aikataulu. Esimerkiksi sinun kalenteri saa esimerkiksi joulukuussa ja Johannes ja Eli minussa. juhlapäivä. Juhlapäivä. Kaikki Joo, on yleensä henkilö. kirkollinen Joo. kirkko, church. Joo, kirkollinen juhlapäivä tai juhlapäivä, vaikka joulu tai uusi vuosi myös ja vappu ja Esimerkiksi äitienpäivä. uskonto, Joo, joo, esimerkiksi joo, joo, kyllä, uskonto kyllä. vapaapäivä. Kyllä, joo. Eli tämä on, mutta ei lauantai. Kyllä. Ei lauantai. Sunnuntai. Kiitos tiedosta. Joo, ei, eipä kestä. Hetkonen, joku on tulossa tänne. Joo, sunnuntai ja juhlapäivä, kirkollinen. Sinä puhut uskonto, kyllä. Kirkollinen. Kirkko, church, kirkollinen. Juhlapäivä. Blackout tuli. Joo. Kirkollinen juhlapäivä. Kyllä se on pyhäpäivä. Joo. Okei. Okay. Entä vapaa päivä? Mikä se on sitten? Vapaa päivä. Mila. Jun. Joo. Fotsi. Moi. Oli hyvä. Joo. Vapaapäivä, mä olin ensin, kun mä olin vapaapäivä, ja Joo. me en mennä toista. Ei, kyllä, sinä et mene töihin. Joo, joo, toihin. Joo, joo, kyllä. Ja ja se myös on on opiskelijapäivä. Myös on vapaapäivä. opiskelijapäivä. Kyllä, ja kyllä. sinulla ei ole kurssilla, siksi on Joo, vapaapäivä. joo. Ei ole kursseja, ei ole töitä, eli vapaapäivä, olen kotona tai jossain. Kyllä. Joo. Joo, kiitoksia. Mä en kirjoita. Se on helppo juttu. Joo. No entä loma? Loma. Loma. Kesäloma. Esimerkiksi, kyllä. Ja joululoma. Joo. Eli, mutta yleensä, no kyllä voi olla 2 päivää. Loma. Rilla, sano. Sano vaan. Puhu. Ei. Esimerkiksi Kyllä. Pitkän päivä. Pitkän. Monta päivää. Esimerkiksi Joo. monta päivää. Joo. Esimerkiksi 2 Loma. kuukautta. Kyllä. Loma. Esimerkiksi kesä. Nyt. Mutta kesäloma ei voi olla 2 kuukautta, ei. Suomessa, ehkä sinun kotimaassa voi olla pitkä kesäloma, mutta täällä Suomessa ei. Yleensä 1 kuukausi, kyllä. Joo, mutta joo, eli loma, eli voi olla 2 päivää loma, voi olla että olet 1 kuukauden lomalla. Joo. Eli ymmärrättekö loma, vapaa päivä? Joo. No Joo. niin. Okei. Okay. Palkaton vapaa. Tämä. Esimerkiksi sinulla ei ole raha antaa yrityksestä, koska Joo. sinulla on feri. Palkaton ei ole rahaa ja ei ole palkaa. Joo, kuka ei maksa? Joo, esimerkiksi Kuka? Joo. valtio tai sinun yritykselle ja Työnantaja. myös Joo. toimisto. Jos Kyllä. sinulla on vapaapäiväisenä, ei mene työssä, siksi on, ei ole palkka. Joo, yleensä puhutaan töistä, eli kun sä oot töissä, joo, ja palkaton vapaa, eli
Sinulla on vapaa päivä, koska sinä haluat sen, mutta työnantaja ei maksa, Joo, anteeksi, kyllä. sinulle palkkaa. Joo, kyllä. Ymmärrättekö kaikki? Rilla, Jun, ok, Mila? Joo, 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 ymmärrän. ymmärrän, OP. Joo. No Joo, niin. ymmärrän. Kyllä, OP, Joo, ymmärrän. eli ei saa palkka. Ei saa palkka, kyllä. Mutta sinä itse, yleensä itse haluat niin, kyllä. No vähän kipeänä, mutta anteeksi. Joo, hyvä. Okei. Okay. Joo, sano vaan. Joo. Mitä se tarkoittaa? Pyhä päivä? Onko Joo. se... Sunnuntai ja kirkollinen juhlapäivä. Tai Sunnuntaisin. juhlapäivä. Joo. Sunnuntaisin. Joo. Kyllä. Joo. Anteeksi. Vähän kipeänä. Joo. Sairas loma. Joo. En ole sairauslomalla, ei. Mutta tuota, vähän yskä ja ehkä korona, en tiedä. Joo. Kyllä. Eli pyhäpäivä on sunnuntai tai juhlapäivä, mutta lauantai ei. Joo. Nyt katsotaan tuota tilannetehtäviä. Opettaja on sitten hiljaa ja te saatte puhua. Joo. Ihan pieni hetki. Joo. No niin, ensimmäinen tilanne on tämä. Kuka haluaisi lukea ja puhua? Haluatko sinä lukea ensin ja sitten puhua? Kukaan ei halua. Mä haluan. Alexander. Joo, kiitos. Voisitko Et lukea? Joo. tiedä, paljonko sinulle kertyy loma, haluat lähteä matkalle. Eli Joo. pitää kysyä pomolta tästä. Kyllä. Eli, Joo, ja nyt sinä voit kysyä. Esimerkiksi mä oon sun pomo. Joo, ja sä Joo. kysyt minulta. Kysy. No, yksi Joo. asia jäi epäselväksi. Paljonko päivän loma on jo kertynyt? Joo, anteeksi, mulle yksi asia jäi epäselväksi. Epäselväksi. Kyllä. Montaako lomapäivä on jo kertynyt? Joo, montako lomapäivää mulle on kertynyt? Joo. Edessä Kyllä. on reissu. Joo. Mm-hmm. Kyllä. Joo. No sitten, mitäs vielä pitää Niin lisätä? kuin täytyy suunnitella. Täytyy Joo, joo, kyllä. suunnitella matkaa. Joo. Täytyy suunnitella matkaa. Alexander, onko sulla B1 kielitaitotaso? Mä en edes tiedä, mikä mun taso on. Mä Joo. toivon, että se on C1, mutta en ole varma. Ah, okei. Okay. Kyllä. Se onkin hyvin mahdollista, kyllä. Joo, se tuntuu siltä heti, että sä osaat todella hyvin. Joo. Kiitos. No niin. Ehkä joku ei ymmärrä. Jun, Billy, Fatima, Mila. Onko tämä ok kertyä? Kyllä, ok. Mitä Joo. tarkoittaa kertyä? Joo. Eli paljonko tai kuinka monta lomapäivä sinulla on. Joo, tämä kertyy, eli kun sinä olet töissä ja sä niin kuin, tulee lisää ja lisää ja lisää, eli kertyy lomapäivät. Tulee lisää, lisää ja lisää. Lomapäivät kertyy. Okay. Esimerkiksi, joo.
Mitä Esimerkiksi esimerkkinä sulla? mä kysyn esimerkiksi esihenkilöstä. Kyllä. Hei, voisitko kertoa minulle, kuinka paljon lomapäivä antaa minulle, koska mä suunnitelma minun lomapaikka? Joo. Kysyn esimieheltäni. Joo. Anteeksi, kuinka lomapäivä mä saan? Joo, koska? Mitä? Anteeksi, voisitko Koska, toistaa? joo, koska mä suunnitelma minun lomapaikka. Joo, koska suunnittelen mun lomamatkaa. Lomamatka tai lomapaikka, koska jos minulla on vähän päivä, siksi joo. Mä suunnitelmaan lähellä minun kotimaassa. Okei. Jos Joo. minulla on monta päivä, mä suunnitelmaan minun kaukana Kyllä, lomapaikka. eli kato. Joo, suunnittelen paikka ei. Suunnittelen mun lomamatkaa, eli mietin mihin menen. Joo. Minä mietin, mihin menen. Kyllä. Kyllä. Kyllä, Kiitos. tosi hyvä. Sulla on myös tosi hyvä kielitaitotaso. Kiitos. Suomen kielitaitotaso, kyllä, kyllä. Joo. Hyvä. Rilla. Rilla. Okei. Joo. Joo. Onko kaikki nämä ok? Ihan kaikki. Ymmärrätkö kaikki? Joo, mä ymmärrän. Joo, Joo. parhaan. Kyllä. Kaikki ymmärtää. Joo. Mila. Mila kyllä puhui. Jasvir. Ymmärrätkö kaikki nämä? Kyllä. Joo. Kyllä, okei. Mila ymmärtää. Joo. Joo, Okei. okei. Kiitos. Joo. Saa kysyä, koska jos et ymmärrä, sano stop. Voisitko selittää? Joo, ja minä yritän kyllä. Hyvä, kiitoksia. Ja sitten seuraava tilanne on tämä. Kuka haluaa lukea ja puhua? Milla? Ei? Joo, Ei, mitä? mä Joo, puolin. ole hyvä. Joo. Joo. Haluat pitää pitkän viikon loppuun pääsiäisenä? Kyllä, mä haluan. Kyllä, ja sinun, nyt sä puhut sinun esimiehelle. Ah, okei. Kyllä. Pomo, saanko pääsiäisenä luma. Joo. Saanko pääsiäisenä pitkän? Pitkä luuma. Joo. Viikon Jo, loppu. tämän viikon lopun, kyllä. Joo, joo. No niin. Joo, miksi? Miksi Koska sinä haluat pitkän viikon lopun? Joo. mä haluan mennä restiloon. Joo. Haluaisin mennä. Haluaisin ja mennään restiloon. Nyt en ymmärrä. Mihin? Onko ristilyy? Something like, onko ristilyy? Going to the cross. Risteilylle. Esimerkiksi kruusmatka. Joo, joo. Risteily. Joo, risteily. Joo, risteilylle. Kyllä, kyllä. Ruotsi. Joo, no niin. Ruotsi. Ollaan. Ääni Oho, katoaa. Voi ei. Mm. Oliko sairas? No, joo, olen. Kyllä. Haluaisin mennä risteilylle Ruotsin joo, vaikka tai Viroon. Esimerkiksi Tukholman, Helsingistä on Esimerkiksi, Tukholman. kyllä, kyllä, kyllä. Joo, Tukholman risteilylle haluan mennä. No niin, joo, ja siinä kaikki. Onko vaikea? Ei.
Tämä tehtävä, onko vaikea? Ei. Ei. Is it difficult? No. Ei, vähän ok. Ope. Ei mitä ole se vaikea ope. Pitkän viikonloppu se tarkoittaa kaksi päivää, lauantai ja sunnuntai, ei? Pitkä viikonloppu, eli pääsiäinen plus lauantai sunnuntai, ei kun se on varmaan, ootapa mä mennään tarkistamaan nyt pääsiäinen esimerkiksi ensi vuonna. Joo, ootapa, katsotaan yhdessä kalenteri, eli vaikka ensi vuonna. Katsotaan, mitä se sanoo, eli neljästoista, ei, ootapa, sori, perjantai 18 ja eli mutta se on kyllä sunnuntaina ja lauantaina ja perjantaina. Se on pitkä viikonloppu kyllä. Eli sä oot pois töistä perjantaina, lauantaina, sunnuntaina. Se ehkä tarkoittaa sitä, että sun pitäisi olla töissä, mutta sinä et. Koska ei kaikki aina on kotona pääsiäisenä esimerkiksi. Eli ei kaikki, ymmärrättekö? Koska joskus ihmiset on töissä pääsiäisenä myös. Joo. Onko okei? Okay? Joo, Jun? Joo, meillä on juhla. Esimerkiksi on pääsiäisenä, meillä on vapaapäivä, yksi vapaapäivä. Mutta se tarkoittaa pitkän viikonloppun, tarkoittaa perjantai, lauantai ja sunnuntai. Eli kyllä. Kolme päivä. Joo, kyllä. Koska no, esimerkiksi minä en ole töissä pääsiäisenä. Että mä en tarvitse sitä mitään pitkää viikonloppua, koska mulla on se perjantai, lauantai, sunnuntai sitten. Mutta jos sä oot töissä, voi hitsi, tämä ihan katoa ääni. Joo, eli jos sä oot töissä, sun pitäisi olla töissä, mutta sä et halua sitten, sinun pitää sopia. Sä puhut esimiehelle, että sä haluat tämän pitkän viikonlopun. Kyllä. Joo. Ja olet sitten kotona 3 päivää. Jep. Jun, okei? Joo, ymmärrän. Sinä, kyllä. Ja? Minä haluan pitkän viikon loppuun, mä voin sanoa pomolle. Kyllä. Mä haluaisin pitkän viikon loppuun, jo. Joo. Esimerkiksi vaikka ei pääsiäinen, kato, pääsiäinen pois, okei. Okay. Joo, pitkä viikon loppu. Normaalisti sinulla on lauantai ja sunnuntai, mutta sä haluat vaikka maanantaina, ei aina perjantai, maanantaina haluat olla pois töistä. Joo, eli sitten sinun pitkä viikonloppu on lauantai, sunnuntai ja maanantai. Tai perjantai, lauantai ja sunnuntai. Kyllä. Kyllä. Joo. Okei. No niin. Jun, haluatko sinä ottaa seuraavan hetkanen? Joo, tämä. Voisitko lukea tämän? Et tiedä, onko ainoa leinon päivä 6. heinäkuuta vapaapäivä teistä. Joo. Eli sinä et tiedä, onko tämä päivä, onko se vapaapäivä. Kysy sinun pomolta. Joo. Joo. Pomo. Ei.
Ei. Pomo, esimerkiksi Anna ja sinä puhut. Anteeksi, Anna. Tai ei pomo. Joo. Ei, joo. Kyllä. Meillä onko, odota, meillä on, Joo. onko meillä on vapaapäivä on Aino Leinon päivä 6. heinäkuuta. Joo, anteeksi. Onko meillä vapaapäivä 6. No mä kirjoitan niin kuin sä puhut, 6.7. heinäkuuta tai 7. Jo, 7. Joo, koska 7 ja 6.7. tai 6. heinäkuuta kyllä. Joo. Mutta ei, älä sano pomo. Hei Joo. pomo, ei. Esimerkiksi, hei Anna, anteeksi. Joo, tai Anna, anteeksi. Nimi, mutta ei pomo. Kyllä. Joo, joo, hyvä. Niin. Joo. Onko se vapaapäivä? Joo. Yleensä, normaalisti, onko tämä? Normaalisti, onko se vapaapäivä? Aleksander, No, varmaan ei. Fotsi. Ei ole. Ei ole. Se on normaalisti työpäivä. Joo. Mitä Kyllä. se tarkoittaa Aino Leinon se nimi? Joo. Se on kirjailija, runoilija. Ootapa, mä näytän teille. Joo. Joo. Tämä Tämä on runoilee. toimintaja. Joo, mutta runoilee, kirjailee, Joo. writer, Joo. runoilijat, Poet, kyllä, writer kyllä. Joo. And toimintaja, esimerkiksi journalist. Joo, mutta ensinnäkin, first of all, ensinnäkin on kirjailija, runoilija, okay. Joo, ja myös toimittaja. Kyllä, kyllä. Hänen Joo, päivä mutta... on 6. heinäkuussa. Joo, ei vapaapäivä, Joo. ei. Ei Normaalisti, ole normaalisti vapaapäivä. se on työpäivä, joo, kyllä. Onko hän Joo. syntynyt 6. heinäkuuta? En edes, joo, kato, born, eli on syntynyt, kyllä, 6. Joo. heinäkuuta. Joo, ja katso vuosi, June. Joo, joo. Kyllä, joo. Monta vuotta sitten, kyllä. Joo, 6. heinäkuuta. Ja sitten, voisitko lukea, June, milloin hän kuoli? Hän kuoli. Joo, 10. tammikuuta Joo. 1926. Joo, Hän kyllä. kuoli. Kyllä. Joo, tämä tammikuu, tai jos numero 1. Ensimmäinen. Ensimmäistä, kyllä. Ensimmäinen. Joo. Kymmenes ensimmäistä, joo. Joo. Tai myös yleensä sanotaan 1. Se on parempi. Yhdeltä. Ensimmäistä, ok, ja 1. vielä parempi, better. 1. joo. 1.2. helmikuu. Tää. Joo. Kahdetta. Kahdetta. Joo. Tai toista tai 2. 3. maaliskuu. Maaliskuuta. Tai Kolmatta. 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 Joo. Kolmatta. Joo. Kolmatta. Mä kirjoitan. Kirjoitetaan. Kato. Joo. Jos 1. tammikuu. Yhdeltä. 1. Joo, tai ensimmäistä. 1. 2. Kahdetta. Joo, 3. maalisku. Kolmelta. Kolmelta. Kolmatta.
Kolmatta. Joo, huhtikuu. Huhtikuu, neljättä. Neljältä. Neljättä. Joo, toukokuu. Viideltä. Viidettä. Joo. Kato, kato, katsoka. Ta, Ta. ta. Okei. Okay. Kuusi. Kesäkuu. Kuudetta. Kuudetta. Heinäkuu. Seitsemättä. Seitsemättä. Joo. Elokuu. Kahdeksatta. Kahdeksatta. Yhdeksältä. Syyskuu. Joo. Yhdeksättä. Yhdeksättä. Kymmeneltä. Lokakuu. Lokakuu kymmeneltä. Kymmenettä. Joo. Ja marraskuu. 11. Yhdettä. Toista. Joo. Ja joulukuu. Joulukuu 12. Ei kahdelta, ei kello. Kello, ei Joo, kahdelta. Kahdetta. 12. Kyllä. No niin, ja tässä oli kaikki. Joo, tämä voi olla myös ensimmäistä. Ja tämä voi Ensimmäistä. olla toista. Joo. Toista, joo. Mä voin kirjoittaa. Ensimmäistä. Ja toista. Kyllä. No niin. Ja siinä kaikki. Kyllä. Joo. Joo. Hyvä. Kiitos paljon avusta, Jun. Kiitos. Kiitoksia. Joo. Seuraava. Kuka haluaa? Otsia? Ei. Fatima? Ei. Kyllä. Kyllä. Okei. Okay. Ole hyvä. Hei, Maria, voisitko kertoa minulle, onko naisen päivä on 6. maaliskuuta, on vapaatiossa päivä? Joo, Maria, voisitko kertoa mulle, onko naisten päivä? Onko naisten päivä No. vapaa päivä? Joo, töistä. Joo. Joo, onko se vapaa päivä? Joo. Ei. Mun mielestä ei ole aina. Ei ole aina. Normaalisti ei. Joo. Ei, Ei. normaalisti ei. Ei Normaalisti ole ei kaikki. kalenteri vapaa päivä. Joo, ei, ei, ei. Ei ole pyhä päivä. Minusta naisten päivä. Onko se? Ei. Ootapa, mä en edes tiedä, että voimme kyllä katsoa. Jos kalenterissa on Tarkistetaan. naisen päivä, kahdeksan on lauantaina ja sunnuntaina, Joo. siksi on Joo. vapaapäivä, mutta Kato, ei ole. tässä lauantai Joo, ensi vuonna. tämä on vapaapäivä. Kyllä. Se, jos normaalisti sä oot kotona lauantaina sunnuntai, kyllä, kyllä, sitten. Mutta ei se ole, yleensä ei. Milloin se oli tänä vuonna, hetkinen? Se oli, perjantai se oli. Joo. Eli perjantaina ja kaikki, niin kuin, jos normaalisti sä oot töissä perjantaisen sitten, naisten päivänä myös sä oot töissä normaalisti. Joo, kyllä. Mutta esimerkiksi Venäjällä se on pyhäpäivä. Eli kuka ei mene töihin, mutta no jotkut ihmiset, mutta ei kaikki. Kaikilla ihmisillä on vapaa päivä. Entä sinun kotimaassa, Otsia, naisten päivä? Sinun kotimaassa. Joo. Ei ole. Ei ole vapaapäivä. No okei. Joo, joo. Kyllä. Minun kotimaassa ei ole vapaapäivä, on naisten päivä. Mutta eri tapahtumia on tästä päivässä. Joo, joo. Joo, joo. Eri tapahtumia. Esimerkiksi on Julia. Piku Julia. En koulussa tai teossa. Kaikki okay. yhdessä naisen. Ja juhlat. Myös. Juhlat. Joo, juhlat. Kyllä. Mistä sä oot kotoisen? Pakistanista.
Pakistanissa, kyllä. Eli Pakistanissa ei se kuitenkaan ei ole vapaapäivä. Joo. Ei olisi. Kyllä. Rilla, entä sun kotimaassa? Onko se naisten päivä vapaapäivä? Ei ole, meillä ei ole vapaapäivää No niin. naisten päivää mun Joo kotimaassa. joo. Eli normaalisti Olen kaikki on kotona, niin töissä. mä olen Sillan lasten. Kyllä. Kyllä. Rilla, nyt on... Aa, ei. Ei. Ei ole sinulle, anteeksi. Ei sinulle tämä. Pitäisi olla nainen. Billy. Billy? Joo. Voisitko lukea tämän? Olet raskana, haluat kertoa tulevan äitiysloman tarpeesta pomolle. Joo. Eli raskaana sinä odotat lasta. Joo, ja sinun pitää kertoa, puhua pomolle sinun äitiyslomasta. Joo. Ymmärrätkö tämän, Pili? Do you understand this? Ymmärrätkö Joo, tämän? Joo, okei. Okay. ymmärrän, mutta I cannot speak well. You can. I Joo. cannot speak Finnish. Kato. Yeah. Anteeksi. Anteeksi. Olen. Yeah. Olen. Olen Raskaana. raskana. Kyllä. Joo. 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 Okei. Okay. Mä kirjoitan. Anteeksi. Anteeksi. Olen. Raskaana. Joo. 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 Haluan Mä vielä kirjoitan, että mä Joo. odotan mun ensimmäistä. Ensimmäinen, the first child, ensimmäistä lasta. Joo. Joo, onko sulla lapsia? Ei oo. No niin, eli se Joo. sopii. Tämä on hyvä. Joo, kyllä. Okei. Okay. Milloin sinä haluat äitiyslomalle? When would you like to have it this holiday? Mä en tiedä englanniksi. I don't know how to say in English. Äitiysloma. Joo. Se Joo. oli maternity Okei. leave. Maternity Kyllä. Kyllä. Sano, milloin sinä haluat äitiyslomalle? Joo. Joo. Anteeksi, olen raskana. Mä odotan mun ensimmäistä. Milloin? Joo. Milloin? When? Milloin minun äitiysloman? Kato, haluaisin. I would like. Mä Haluaisin haluaisin jäädä. jäädä äitiys lomalle. Joo. And now must say just day and the date, you know, päivämäärä. Milloin? No matter, some date. Okay. And see next month. Next month. Okay. Ensi kuukautta. Ensi kuussa. Ensi kuussa. Joo. Ensi kuussa. Äitiyslomalle. Minusta pitäisi olla jo 8. Noin seitsemän tai 8 kuukautta se raskaus, pregnancy, Joo. about seven Kyllä, or, kyllä. joo, about 7 or 8 months must be. So I think he or she knows about it. You can Joo. see. Joo, sinun pomo kyllä tietää jo, että ahaa, okei. Okay. Joo, ehkä ensi kuussa. Maybe this one, maybe not that good.
Eli esimerkiksi, Esimerkiksi joo, sano. 7. heinäkuussa. Joo, Minun 7. esimerkiksi. heinäkuuta. Joo, Joo. 7. Koska heinäkuuta. minun Joo. viime. Joo, koska mä haluin tämä 7. heinäkuussa en minun viime lapsia. Okei, kyllä, Joo. kyllä. Tai 7.7. myös, joo. Joo. Tai esimerkiksi jos after 4 months. Neljän. 4 kuukauden kuluttua. Hyvä, joo. 4 kuukauden Kuluttua. kuluttua tai päästä. Päästä. Joo. Päästä. Sama juttu. Joo, kuluttua, kuluttua, päästä. Joo, after. Kyllä. No niin, hyvä. Tämä oli naisille. Yleensä se on naisille, kyllä. Joo. Ja sitten Rilla, nyt sinulle. Rilla. Rilla ei Okei. kuulu. Ah, okei, okay, joo. Voisitko lukea tämän? Lue. Joo. Joo. Kysyt lapsen koulun tarvilomasta, koska haluat vapaasta samaan aikaan. No niin. Joo, eli nyt kenelle sinä puhut? Kysyt Opettajan. lapsen koulun talvilomasta. Kenelle? Opettajalle. Kyllä. Kenelle puhut? Puhun mun lapsen opettajalle. Kyllä. Opettajalle. Joo. Opelle. Joo, opettajalle. No niin. Joo. Puhuva. Rilla. Anteeksi. Joo, okei, anteeksi, okei, creating idea. Okay. When? When? Milloin? Ensi kuukautta. Ei, sinä kysyt opettajalta. Joo, koska sinä et tiedä, et ole varma. Ja sinä kysyt, että hei, anteeksi, milloin? Joo. Anteeksi, milloin lapsille on talvilooma? Kyllä, joo. Kaikilla lapsilla, Koska joo. Ei vain joo, sinun lapsella, vaan kaikilla jo, lapsilla, joo. koska mä Kyllä. haluaisin Joo. matkata Venäjä. Venäjälle. Haluaisin matkaa Venäjälle Joo. perheen kanssa. Joo. Haluaisimme Haluaisin lähteä. lähteä matkalle. Joo, Venäjälle. Okei. Miksi Venäjälle, Rilla? Koska Joo. sinä anteeksi, mä pidän Venäjästä. Okei. Okay. Venäjästä Joo, joo, joo. Kyllä, kiitos. vuosista. Joo, minä en, mutta... Joo, se oli vitsi, joke. Kyllä. Okei, okay, mennään yhdessä sitten. Kyllä. Anteeksi, milloin lapsilla on talviloma? Haluaisimme lähteä matkalle Venäjälle ja mitä sinä haluat? Kato, haluan tämä vapaata Vapaata samaan aikaan. samaan Vapaata. aikaan. Joo. Like something like I want to be free or I don't know, something like this, your same time. Joo, joo, joo. Koska Haluan. Vapaata.
Vapaata saman Saman. aikaan. Kyllä. Joo. Joo, joo, että koko perhe pääsee lomalle, matkalle. Kyllä. Vanhemmat, isä, äiti ja lapsi tai lapset. Ei kun tässä oli yksi lapsi. Joo, lapsen. Onko sulla lapsia, Rilla? Ei ole. Ei ole. Ei vielä. Kyllä. Ei vielä, ei vielä. Joo, kiitoksia. Kiitoksia paljon. Tosi hyvä. Joo. Okei. Jasvir, haluatko puhua? Jasvir. Moi. En kuule. I don't hear. En kuule. Ei. Ei mitään. Okei. Harmi. Kuka haluaa? Kuka haluaisi nyt? Alexander, haluatko sinä puhua? Joo, kyllä. Joo, kiitoksia paljon. Lue ensin. Lue. Haluat jäädä opintovapaalle töistä. Joo. Anna, Joo. mulla on aika kiireinen aikataulu ammattikorkeakoulussa. Olisi kiva päästä opintolomalle. Joo. Tai mä kirjoitan opintovapaalle, okei? Vapaalle, Joo, jos kyllä. on mahdollista. Joo. Tosi hyvä. Oletko käynyt YKI-testissä? No, Oletko? ei ollut tarvetta. Olen Okei. valmistunut opistosta. Joo, joo. Joo. Missä sä asut? Asutko Suomessa? Joensuussa. Joensuussa, kyllä. Oletko sä töissä? No kyllä, Ah, käyn. joo, kyllä mä nyt muistan. Jep, jep, anteeksi. Kyllä, sulla on vuorotyö. Joo, sä oot kertonut mulle, anteeksi. Unohdin, joo, anteeksi Anna. Mulla on aika kiireinen aikataulu ammattikorkeakoulussa. Olisi kiva päästä opintovapaalle, jos on mahdollista. Anteeksi, milloin? Joo? Mahdollisimman pian. Okei, okay. Joo, kyllä. Mahdollisimman pian, joo, voisin No, ainakin ensi jäädä opintovapaalle. kuukaudessa, eli ensi kuukaudesta alkaen. Joo, kato, niin kuin suomalainen kysyy, onnistuuko? Onnistuuko ensi Kuussa. kuussa, kyllä, tai ensi kuun, ensi kuukauden. No, se on, ootapa, ensi kuusi, kuukausi, sorry, lokakuu, lokakuun alussa, tai ensi kuun alussa, joo, tai vaikka lokakuun alussa. Joo, tai lopussa. In the beginning or in the end, kyllä. Ja tämä on suomalainen tapa kysyä, että onnistuuko? Ei. Ja tässä mulla oli virhe ensi kuukauden. Joo. Kyllä, onnistu, Alexander. No, Joo. kiitos. Kuulostaa Kyllä. hyvältä. Joo, joo. Hyvä, että kysyt, kyllä. Ja kiitoksia, puhut todellakin hienosti. Ei voi muuta sanoa. Joo. Nyt voi olla vaikea. Fatima. Fatima. Lukea. Ei tarvitse puhua. Kuka lukee? Kuka lukee? Lukea. Just to read, no need to speak. Minä voin puhua. Joo, Milla, ole hyvä. Okay, thanks, Ope. Yeah.
Et tiedä, mikä on lomautus. Joo, YT-neuvottelut. Neuvottelut. Joo, YT-neuvottelut. Ehkä, katsokaa. Sinä olet töissä. Joo, firma, company, joo, yritys, yrityksessä ja yrityksellä on ongelmia. Oho, Problems. They have some problems. Okei. Okay. Niin. Eli nyt sinun työnantaja ei tarvitse noin paljon työntekijöitä. No need anymore that many, you know, workers. Okei. Okay. Employees, yeah. Kyllä. Tai sitten voi olla, että joku työntekijä on alkoholisti tai en tiedä. Joo, en tiedä, mutta lomautus. Sinä et halua lomalle, mutta sinun työnantaja haluaa, että sinä olet lomalla. Ymmärrättekö? Joo. You don't want. Joo, niin, mutta hän haluaa. She or he, your boss. He or she wants. Okei. Okay. Joo, mutta sinä, nyt sinä et tiedä. So now you mikä don't on, know, what does it mean? Joo. Yeah. Okei. Okay. Kysy sinun pomolta, sun pomolta, esimieheltä. Kysy. Anteeksi. Yeah. Could you explain me or, joo? Yeah. Okei. Okay. Esimerkiksi Maria on pomo. Joo, anteeksi Maria. Joo. Maria, onko sinulla aikaa, koska mä haluan kysyä, mikä tarkoittaa lomautus vai mikä tämä on, koska mä en tiedä. Voiko selitän vähän? Kiitos. Joo. Mitä lomautus tarkoittaa? Mikä se on? Mikä se on? Joo, voisitko selittää? Hienosti kyllä sä pärjäsit, Milla. Joo. Kiitos. Onko sulla B1? Mä en tiedä, mikä on mun taso, koska mä olin kolmikauden ohjaaja. Mä olin työskentelin koulussa. No sulla on kyllä todella hyvä kielitaito. Kiitos. Tänään kaikilla on kyllä, kaikki osaa puhua tosi hyvin. Joo, jep. Mutta kiitos Opi, koska sä pääsit mulle, koska mä haluan. Esimerkiksi ykitestissä esimerkiksi, jos tämmöinen tehtävä, joo, ja se on täydellinen, perfect, täydellinen vastaus. Okay, Perfect joo. answer, joo, Joo. Kyllä. Mä luulin, mä en tarvita ykitesti, koska mulla on ammatti myös. Okei, okay. Joo, mä Kyllä, kuulin, kun kyllä. mä oon kuullut kaveri. Joo. Joo. Meillä esimerkiksi töissä meillä on ollut kaksi kertaa jo YT-neuvottelut, kaksi kertaa vuodessa, yksi vuosi ja kaksi kertaa, mutta onneksi mä oon vielä töissä. Joo. Hyvä, onneksi. Kyllä, en ole lomautettu vielä. Kyllä, toivottavasti mä pysyn töissä. I hope I stay. Joo, Joo, kyllä. Mutta tämä tilanne, onko työntekijä saa rahaa? Kyllä, Saada rahaa. kyllä. Okay. Ei voi olla ilman rahaa, ei. Okay. Joo, saa. Joo. Mutta mä en ole varma, se riippuu tilanteesta. Niin, joo, mä luulen, että se riippuu. Mm. Hei, anteeksi, minulla on kysymyksiä. Joo. Mä kerron esimerkiksi pomolle, ja tämä on hyvä kysyä tai ei. Voisitko kertoa minulle, jos mä kerron häneltä, hei, voisitko kertoa minulle, miksi mä menen lomautus, ja voisitko kertoa
Millainen lomautus minulle? Joo. Voisitko kertoa minulle, anteeksi, joo, Joo. miksi Joo. olen Olen. lomautettu? Joo. Okei. Okay. Miksi olen lomautettu ja mikä on siihen syy? What is the reason for it? Okei. Joo. Mikä on siihen, mihin? So the reason, syy, mihin, siihen. Joo. Joo. Mikä on siihen syy? Miksi olen lomautettu? Koska minä en halua. Ja... Joo. En haluaisi kohteliaasti. I wouldn't Joo. like. En haluaisi. En haluaisi. Joo. Koska ehkä mä en tiedä, kuka maksaa sitten. Se työnantaja varmaan maksaa. Vai YTK? Nyt mä en kyllä, koska en ole ollut koskaan tällaisessa tilanteessa. In this, like this situation, I have never been. Mutta mä en ole varma, kuka maksaa. Joo. Mutta internetistä voi katsoa. Minusta työnantaja joskus puoli vuotta tai en ole varma. En valehtele. I don't lie. I'm not sure. Joo. Mutta internetistä voi katsoa, kuka silloin maksaa. Minä kysyn sinulta. Tämä kysy on hyvä tai huono asia? Joo. Tämä Joo. Kysy Mikä? Pomolta on hyvä tai huono asia? Mä Miksi? Kysyn häneltä. Voi kysyä. Miksi Okei. ei? Kiitos. Totta kai. Totta kai, kun sinä haluat tietää, miksi, totta kai sä voit kysyä. Mutta mä luulen, että hän selittää sinulle itse, ihan itse selittää, ja mikä tilanne töissä on. Joo, mä en usko, että sinä olet joku alkoholisti tai joku. Kyllä, kyllä, kyllä. No niin, joo, se on hyvä. Joo, mä uskon, että tämä tilanne on pomon paata. Päätä. Kyllä, joo. Kyllä, joo. Kyllä. Koska yleensä, miksi tämä lomautus? Koska sinun työpaikassa ei mene hyvin. Okei. Okay. Joo, vähän rahaa esimerkiksi ja voi tulla konkurssi. Joo, eli koko firma sitten tuhoutuu, eli niin kuin, ei sitten firma, ei yritystä, ei mitään. Eli on vähän rahaa ja on pakko, tämä on pakko lomautus. Joo. Mutta sitten sinä palaat, tulet takaisin töihin. Kyllä. Sitten asiat menee hyvin ja sinä tulet toivottavasti takaisin, mutta ehkä ei aina. Taas se riippuu. Again, kiitos. Depends. Joo. Kiitos, tämä on minulle uusi asia. Kyllä. Joo, no se on itse asiassa mulle, niin kuin mä ymmärrän, mutta toisaalta mä en tiedä paljon tästä. Pitää lukea oikeasti, ja että tietää, miten tämä tapahtuu ja kuka maksaa. Ja. Kyllä. Joo, pitäisi olla aihe erikseen, lomautus, ja sitten opiskellaan. Kyllä. Kiitos paljon. Kiitos, kiitos sinulle. Joo, kiitos teille kiitos. Paljon ja kiitos, nähdään ensi kuussa. Kiitos. Joo, lokakuussa kiitos, nähdään. Kiitoksia. Joo. Ja anteeksi minun kurkku ja yskä. Olen pahoillani. Joo. Mutta kiitos. Kiitos paljon. Huolta päivää.